Hello everybody. It's been a while. It's already October and my potatoes are still in the field. It's time to do something. Terve taas kaikille. Alkaa olla jo lokakuun puoliväli ja mulla on vielä perunat maassa. Alkaisi olla aika tehdä jotakin asiaa. Tossa oli jo yöpakkasiakin muutama ja satanut on kovasti, todella huono keli. The weather has been here real bad lately. It's been raining and raining. It's been almost miserable. So it's time to try to get those potatoes out of the dirt. And how can I get those potatoes out of the ground? I'm gonna try this crack lever again. No miten sitä sitten saataisiin? Pakkohan sen yrittää tällä perälevyllä, kun on sille kylvettykin. Those potatoes are planted also with this crack lever. That's the why I'm gonna try it. I think that's enough. Ei se tällä kostilla nousu. Täytyypä keksiä jotain muuta. I had to figure out something else. Hello? Uskomaton. Unbelievable. Puunhake. Nuori poika siellä soitteli Keski-Suomesta päin ja sanoi, että heillä olisi tollainen perunannostokone ollut metikössä jo monta kymmentä vuotta. Mä saisin sen, jos vaan kävisin hakemassa. Minähän lähdin hakemaan. There was a young boy calling from Middle Finland. He said that they had a potato harvester in the woods. It's been there some decades, and I could get it if I just fetch it.